kysyä, voit potut laittaa jo lavakaulukseen. Ja siitähän minä sitten innostuin ämpäripottuihin. Multaa mulla ei oo, mutta heinää on, vanhaa heinää. Laitoin tonne alas heinää ja laitan sinne vielä päällekin. Laitoin vähän kostutin niitä. On muuten paljon kätevämpi tämmönen maaliruisku kuin ihan puutarhakaupasta ostettu ruisku. Mulla on semmonenkin ja se ei toimi ollenkaan niin hyvin kuin tää maaliruisku. Sillä on hyvä kostuttaa. Takaa kuuluu hieno tuo joutsenten laulu. Oli 26 joutsenta tuossa pellolla. Mulla on tämmönen ikivanha Styrox ruukku. Oikeasti se on ollut mulla varmaan toistakymmentä vuotta. Mutta kun se on säilytetty aina talvet kuitenkin jossain katoksen alla. No, mutta mä panin ton potturuukun nytten tonne. Ja kun mulla ei ole mitään tuoretta, ei ole edes multaa, mutta biohiiltä mulla on, niin mä ripottelen sitä sinne pikkusen. Ja sitten heinät päähän. Ja kastelen. Ja sitten mulla on tämmönen muovikansi. Mä laitan senkin vielä päälle. Sitten jossain vaiheessa, kun noi alkaa vihertää tai tulee esille noi potut, niin mä toivon, että olisi jotain vihreätä jo maassakin, että saisin siihen tuoretta ruohoa. Mutta näillä mennään ja laitetaan kuvaa, kun ne lähtee kasvamaan.